Anne, Hymyä. Filmata. TV3. Nomenhain, Anne Saastamoisen omistama koira. Keltakankaan koira ja se lähtee kopista numero 1. Nelosmanttelilla Pakvi Naissa, M ja A Ruotsalon koira, hän lähtee kopista 6. Ja viitosmanttelilla Sökövinti Elegant, Jari Rossinen koira lähtee kopista numero 2. Noin. Kyllä. Tasaisena rintamana, katsotaan siellä ei eroja vielä ole. Kakkonen ottaa pienen kaulan. Vielä kaarteesta loppusuoralle tullaan. Ja maaliin 3-4. Eli numero järjestys. Suuran oli äskeisellään se Toto-arvo. Onnettarena Otto. Ykköspalkinto Liipukeelle 341.